No morjes, minä täällä. Ei mitään, no sellainen tilanne, kato, että mä katsoin tulossa, niin laskukiirossa niin meni pelikaani turbiinista läpi, joo. Se on ihan soiraan. Nyt ei siinä vielä kato mitään, nyt rupes tulee niitä laspalmissa lunta. Niin on, mä tiedän, se on harvinainen ilmiö. Se on semmonen inversio. No et sinä tiedä sinne mitään. Se on näitä meteorologisia hommia. Niin on. No en ole juonut mitään, enkä juo. Kyllä sä tiedät, mä oon lentäjä. Ai ääni on outo. No mulla on käsi tässä luurin edessä, sori. No se menee ainakin viikko varmaan, koska se tilataan se tulee se turbiini Amerikasta, joo. Joo. No mistä en minä oo mikään jumala, että mitään säitä pysty hallitsemaan. Mä oon lentäjä. Niin on. No niin onkin ryypännyt, mitä sitten? Kai tässä nyt ryypää koneet hajoaa lunta sataa. Säätänä.